tilanteessa. Radik Koblicekin laukaus painuu pääty plekseihin. Laaksonen. Koblicek on hyvä pelaaja, mutta sen laukausta ja muita nyt tulee jäähy. Nyt tulee jäähyjä ja täällä tapahtuu. Oskari Laaksonen on loukannut itseään. Oskar Osala on se pelaaja, joka lähtee seuraavaksi jäähyistunnolle. Mikä on tuomio? Oliko se sitten laitataklaus, mitä tuomari näytti? Mutta jäähyaitioon häntä siinä näytetään. Ja Ulos lähti. Oskar Osala ajetaan tästä kamppailusta ulos. Se on 5+20 minuuttia. Ja mikäli siitä vielä sanktioita tulee, eli pelikieltoa, niin valtavasta menetyksestä. Tietysti jo tässä ottelussa, mutta myös jatkoa ajatellen kärppäleirissä. Mutta se on ainakin omasta mielestäni tässä kohtaa sivuseikkas. Tärkeintä on tässä kohtaa se, että mikä on Oskari Laaksosen pelikunto. Ja ai. Täys tulee tuohon Oskari Laaksoselle tulee, että ei mitään saumaa ollut nähdä tuolla, kun numero näkyy tossa. Ja osuuko vielä, kun maila oli poikittain? Tossa, Oskari Laaksonen sai nyt tossa kiekon, se oli vähän tossa jaloissa, niin tulee tuolta pikkasen 15 takaa. Oskari Laaksonen ei ehtinyt reagoimaan siihen, että sieltä tulee